Täällä telkkälive. Ja niin, telkät lähtivät lentoon siitä. Eipä kerinnut. No sinne ne kurvasi. Ja siellä näyttäisi olevan, että siellä on kolmaskin. Eli toinen uros. Ja tossakinhan nyt menee noin lähelle. Nyt tulee kyllä tappelu. Nyt siellä on kyllä semmonen ralli päällä, että nyt ne tulee. No niin, nyt siihen jäi. Siihen. No niin, tästähän saatiin ihan hyvä tämmönen luontovideo, mutta en tiedä näkyykö tässä kännykässä oikein hyvin. Elikkä tuo minusta näyttää tuo yksinäinen, että se olisi ollut pääsiäisen aikaan tuon kanssa, mutta en tiedä näyttääkö se vaan. Sopiusta alkoi tuossa esittämään meille tämmöisen pienen luontodokumentin. Minäpä päätän tähän.